olisin vaihtanut nimen tuonne, niin uutta kaavasarjaa. Tämä kaavoitus ei välttämättä ole ihan niin helppoa, mitä se näyttää. Se oikeasti on aikaa vielä homma. Aluksi teille varmaan tämä Jätkäsaaren historia on aika tuttua tavaraa. Tämä nyt on aikaa tämä vanha tilanne, mistä sitä on lähdetty, kun on Jätkäsaalta lähdetty täyttämään. Terveisiä muuten vaan sinne kotikatsomoihin ilmeisesti videoidaan. Sen jälkeen tämä on sitten kehittynyt satamana, kunnes nyt sitten on satamasta konttisatamasta päästy eroon ja jäljellä on matkustajat, joiden kanssa sitten täällä rakennetaan tätä uutta aluetta. Tässä nyt näkyy tämä tämänhetkinen tavoitetilanne, mikä meillä on. Tämähän on nyt semmoinen 70. versio tästä kartasta, kun nähdään, että täällä on uudet sataman suunnitelmat ja muita uusia alueita. Tällä hetkellä me kaavoitetaan liikuntapuistoa tähän ja Atlantikaaren länsiosaa ja itäosaa. Tähän oli osallistumis- ja arviointisuunnitelmissa yhdessä osattanut, mutta ajateltiin, että on parempi laittaa se palasiksi. Ihan vain aikataulusyistä, että saadaan koko ajan pidettyä rakentamista yllä tällä alueella. Ja Saukon laiturin alue on myös kaavoituksessa. Siinä vähän keskustellaan näistä kanavista, että laitetaanko niitä vai ei. Se on aika iso investointi kaupungille tässä tilanteessa. Myös Melkinlaituri-aluetta kaavoitetaan paraikaa, mutta se on ehkä vielä pidemmällä tulevaisuudessa. Sataman kaava tosiaan oli tässä tänään jo täällä nähtävillä ja keskustelussa, että siihen olisi voinut osallistua. Lisäksi me tietysti paikkaillaan tätä isompaa kaavaa ja muuta asioita, että kun tulee sellaisia hankkeita, jotka on mielenkiintoisia ja kannatettavia, niin niille tehdään omia kaavoja. Tässä on vastikään valmistunut kvartteri Victorialle kaava ja toinen on tämä Jätkäsaaren puukortterin kaava, joka on vielä vireillä niin, että se on menossa tuonne kaupunginhallitukseen ja sieltä sitten valtuustoon vielä. Ja se ei ole vielä, kumpikaan näistä ei ole vielä aivan vahvoja, mutta pian on. Ja tavoitteenahan meillä on jatkuvasti tehdä tämmöistä niin kuin urbaania kantakaupunkia tänne ja kantavana ideana tässä alueessa on tietysti tuo puisto. Puiston eteläosan suunnittelu on käynnissä ja sinne nyt on tarkoitus rakentaa sitten jatkaa tätä puistoa. Suunnilleen samoilla periaatteilla, mutta vähän ehkä erinäköisesti kuin tuo pohjoisuus. Ja nyt näistä hankkeista. Tämä puukortteli on ollut pinnalla aika paljon. Tähän siis rakennetaan mahdollisimman paljon puuta käyttävät toimistotilat, jotka tulevat tänne, hotelli ja sitten nämä kaksi asuintaloa, jotka sitten ATT rakentaa. Sitä ei ihan vielä tarkasti tiedä, mitä kaikkea siinä saadaan puurakenteisena tehtyä. Tämä on vähän sellainen pilottihanke. Meillä nykyiset rakentamismääräykset käsittää oikeastaan vain joko puhtaasti puutaloja tai sitten betonitaloja. Tässä olisi kuitenkin tavoitteena, että siinä saataisiin vähän niin miksattua sillä tavalla, että esimerkiksi ensimmäisten kerrotten liiketilat, jotka me koetaan, että on asukkaan kannalta ja kaupungin eläminen kannalta tärkeitä, niin niitä ei välttämättä pysty ihan puurakentamisena niin rakentamismääräysten mukaan rakentamaan, että saatetaan joutua käyttää betonia niissä paikoissa. Lisäksi tämä hieno aulan kattorakennus, joka on puuta, myös sen toteuttaminen on myös aika mielenkiintoinen, että kuinka se saadaan sitten puusta tehtyä niin, että edelleen täytetään kaikki palomalla. Seuraava hanke, joka varmasti kiinnostaa Tornihotelli, se nyt on madaltunut huomattavasti, koska se kaava kaatui ihan metreillä. Tämä on nyt sitten enemmän asemakaavan, tämän nykyisen asemakaavan mukainen. Niin meillähän oli tässä sekä tällä puolella että tällä puolella 16 kerroksinen
tornit edellisessä asemakaavassa ja tämä suunnilleen noudattelee niitä, niitä korkeuksia, mitä siinä, siinä on. Ja tässä nyt ideana tällä kertaa on se, että tämä yhdistetään tähän viereiseen makasiiniin siihen kulistumisen konferenssitiloja tiloja ja muuta, jota sitten tämä hotellikin osalta on palvelisi. Tästä tulee tuossa vähän tämmöinen kaksiosainen massa. Ja ne ajatukset, mitä siinä kaatuneessa kaavassa on, niin todellakin on nyt puopattu. Tästä on aina puhuttu, että mikä tämä Jätkäsaaren peruskortteli idea on, te varmaan monet tiedätte, että Jätkäsaaret on kuutisen kerrottu perusmassa, jonka jälkeen sitten, sitten suunnittelijalla on vapausasteita tuolla ylemmissä kerroksissa. Toisin ei niin paljon, että kun se saisi täyttää ne aivan tuohon mittaan, vaan me halutaan, että siellä on tuollaisia terasseja ja sitä näitä. Ja siitä sitten syntyy erinäköistä, erinäköistä rakennusta. Ja sitten tämmöisiä erikoishankkeita. Vihreistä vihrein on hanke, jossa Helsingin yliopiston kanssa on suunniteltu tämmöinen viherrakentamisen oikeastaan näyteikkuna sillä lailla, että siellä on paljon tämmöistä viljelypalstaa ja kattopuutarhaa. Lisäksi he koittavat saada nämä julkisivut vielä elämään ja heillä on paljon ajatuksia teknisiäkin ajatuksia siitä, että miten se lähtee sitten toimimaan ja kasvamaan ja miten se huolletaan. Tämä on oikein jännittävä projekti. Otetaan innolla sen toteutusta. Se on tällä hetkellä kaupunkikuvan neuvottelukuntavaiheessa, että noin niin kuin rakennusluvan kynnyksellä. Kvartterit Victoriassa on asemakaavaa muutettu, sinne tulee tämmöinen kulttuurisali lisää, se oli se suuri muutos siinä asemakaavassa ja lisäksi he halusivat sen toimistotilan, mikä oli alun perin tänne nurkkaan laitettu, eli halusivat sekoittaa tähän massaan ja lisäksi he tuli tuohon vielä päiväkoti. Tämä kaikki on asumista, eli melko lailla sama mitä ja suunnilleen samoja korkeuksia tulee, mitä edellisessä kaavassa tällä kohtaa oli, mutta nyt muutoksen jälkeen se mahdollistaa tämmöisen hybridihankkeen. Tämmöiset hybridihankkeet on siitä ihan niin, että jos kaavoittaja pakottaisi, että nyt tähän taloon pitää sekoittaa nyt toimistotilaa ja asumista ja muuta, niin se ei yleensä onnistu. Mutta sitten kun tulee joku, joka oikeasti itse haluaa sellainen, niin silloin näköjään onnistuu. Jallukka, tuettua asumista rokkareille. Tämähän on ollut lehdissäkin paljonkin ja siinä on ollut etenkin keskustelussa se, että Kovanrahe-Jallukka oli pikkasen vastoin sitä tontinvaraussopimusta, mikä kiinteistöviraston kanssa tehtiin. Mutta ei siinä mitään, ihan kiva tähän toivosta ollut tavallaan näyttänyt. Se, mikä minua itseäni miellytti, oli se, että tämä Jätkäsaaren kujan julkisivu jakautuisikin kolmeen osaan. Et sitä ei vielä Jätkäsaaressa tällaista kolmijakosta olisi ollut ja se olisi luonut ehkä hauskaa mittakaavan tuon. Tässä takana on sitten Jalkkaan liittyvä hotelli, jossa on vähän erikoiset kerroskorkeudet. Siinä ei ole kerroksia paljon, mutta kerroskorkeudet on olleet ainakin niissä suunnitelmissa, mitä meille on näytetty aika hulppea. Tämä ei ole vielä aivan rakennuslupavaiheessa tämä hanke. Lisäksi heillä on kalliopysäköinen huilu tässä kohtaa, joka pikkasen, no ei se nyt enää viivytä, mutta olisi viivyttänyt sitä hanketta. Townhouse on yksi meidän teema. Näitä pian rupeaa syntymään tänne salkun paatteen. Ja tietysti keskuskortteleita me suunnitellaan. Ja tämä on oikeastaan edellisen vaiheen suunnitelma. Meillä on jo taas uusi. Todennäköisesti kolme korkeaa rakennusta sinne tulee. Ei nyt näin tasakorkeita kuin tässä, vaan ehkä yksi korkeampi ja pari muuta vähän matalampaa. Me ollaan mietitty sinne, että sinne mahtuisi ehkä semmoinen 2004 kauppa, mutta siitä ei ole vielä mitään sen kummempia suunnitelmia, että sitä ei nyt tässä voi luvata, mutta tavoite on, että siitä tulisi sinne elävä keskusta tälle kaupungin osalle, jossa sitten olisi kaiken muuta lähipalveluita. Onko ei voi kuvitella? Uuden terminaalin ja hotellin suunnitelmien tuossa esiteltiinkin tässä ennen tätä tilaisuutta. Tämä on ala-arkkitehtien työtä tämä
ja siinä olisi tämmöinen hotelli, joka sitten teki siitä vähän tämmöisen maanmerkkimäisen rakennuksen ja täällä on valtava mittakaavalla tämä valtava terminaalirakennus ja tehdään varmasti siihen laatutasoon, mitä vaikka lennykkeen mukaan tehdään, että osaltaan hieno lisä tällä alueella. Bunkeri, tämä on varmaan erittäin mielenkiintoinen. Ja täällä on edelleen tämä, että sitähän ei nyt ole missään päätetty, että sitä ei tule. Se on tietysti aina hankalaa. Tällaisessa taloustilanteessa edelleen on niin kuin, edelleen sitä on mietitty koko ajan. Nykyisessäkin kaavassa tämä on urheilutilaa, tämä rakennus. Että kyllä se varmasti vielä kaavamuutos tehdään, mutta se, että minkälainen on vielä auki, ja tässä on monia auki ollut, Outi voi sitten avata ehkä lisää tätä hanketta. Liikuntapuistoa kaavoitetaan, sinne tulee nykyisissä suunnitelmissa, missä on nyt tähän mennessä katsottu läpi hyvin tarkasti niin kuin tekniset asiat liikuntapuiston suhteessa, kuinka paljon jalkapallokenttä vie tilaa, että se ei ole ainoastaan niin kuin kentän nurkkamaaliviivasta, nurkkaviivaan, vaan he tarvitaan kuitenkin se maalipotku tai nurkkapotkutilakin se, että pitää saada vauhtia ottaa, niin on pikkasen kasvanut ne kentät aikaisemmin suunnittelemaan niin verrattuna, että tämä on katsottu ihan tällaisten urheilukkeiden suunnittelijoiden kanssa yhdessä. Sitten tulee vähän tämmöinen niin lapaampi kenttä, tämä kolmas. Enemmän kuin se junioripelaamisen ja muuhun. Ja tämä kaava nyt pitäisi tämän vuoden puolella olla sitten meillä lautakunnassa. Hyvän toivon puiston puolesta tietysti rakennetaan sitä mukaan, kun talot valmistuu. Sitten kun saadaan tätä toista puolta valmistumaan, niin sitten pystytään sitten tekemään pikkasen lopullistakin, mutta tässä todellakin joudutaan tätä Jätkäsaaren kallion aluetta hieman odottelemaan. Sitten Hyväntoron puisto eteläosassa. Tämä Pulkkamäkihän nyt on tullut monta kertaa esille asukaskyselyissä ja ihan ensimmäisessä, kun tehtiin Jätkäsaaren osa yleiskaavaa, niin Pulkkamäki ja uimaranta oli ne asiat, mitkä esimerkiksi ruoholahtelaisilta puuttuivat. Ja tässä nyt olisi tavoitteena saada sinne tämmöinen mäenlaskun mahdollistava tasoero. Pulkkamäkeä ei saa sanoa, koska se ei ole rakennusviraston virallinen Pulkkamäki, mutta sellainen tasoero, mikä mahdollistaa tänne toiminnan. Kesällä se on tietysti mukava, kun tämä auringon ottopaikka. Uimarantaa myös tutkitaan, mutta se, jos ajattelet, että se on siellä niin kuin kaikista lännimmäisen laiva, risteilijälaiturin takana oleva uimaranta, niin se veden vaihtuvuus on erittäin tärkeä kysymys, jota sitten tutkitaan tarkasti. Samoin ne pohjasedimenttiolosuhteet, että kuinka paljon sitä joudutaan muokkaamaan, niin nämä on syksyn tutkimusohjelmissa nämä asiat, ja sitten nähdään, että muuttuuko uimaranta maa-uimalaksi vai mitä sinne sitten tehdään. Että nämä on tämmöisiä kysymyksiä. Siellä olisi hienoja vanhoja laiturirakenteita, mitä voisi säilyttää ja pystyisi säilyttämäänkin niin kuin suunnilleen pysyvän niin kuin talouden raameissa. Mutta katsotaan, mitä sille käy, ei voi tietää vielä. Mutta nämä molemmat toiminnot on kyllä kaavoittajan mielessä koko ajan, että näitä on toivottu. Tässä on vähän sitä kuvaa siitä uimarannasta, minkälaista se voisi olla. Tämä perustuu Mari Soinin diplomityöhön ja nyt maisema-arkkitehti Mari Soini on tällä hetkellä meidän projektimme maisema-arkkitehtinä tuolla kaupunkisuunnittelun virastossa. Että siinä määrin hyvässä mallissa tämä suunnitelma. Suunnittelijat kanavoista sen verran Taukon laiturin ja Melkilaiturin alueella on näitä kanavia. Ja ne eivät ole mitenkään halpaa rakentamista tällä alueella, etenkin ottaen huomioon, että mitä kaikkea sieltä maaperästä sitten löytyy. Tällä hetkellä tässä on vähän muista kädenvääntöä meidän viraston ja muista välillä, että saadaanko kanavia vai ei.
Jos kanavia ei tule, niin sitten me pystyttäisiin laajentamaan tuolla aikaisemmin ollutta tämmöistä pienenä satamaa pikkasen ja muuttamaan, sitten suunnitelmia. Eli käytännössä tässä näkyy tätä pikkusen katsottaa tämän kiven päin, että voi tulla laajentaa olla korvata tuolla ja tuoda sitten merellisesti tällä alueella. Mutta tämä on niin imaton mielessä minun mielestä on tärkeä elementti tällä alueella. Tietysti kaupungin taloudellisessa tilanteessa tämä on tämmöiset on vaikeaa. Venehotelli on edelleen voimissaan. Sitä ilmeisesti tällä hetkellä suunnitellaan. En ole nähnyt tämän tarkempia suunnitelmia nyt, mitä tässä on ollut, mutta kaava on vahva ja rakentamaan periaatteessa pääsyt. No tämä on sitten Matin esittelystä espoolaisille, mutta jätteen muukeräyshän täällä toimii ja tietysti teidän kokemukset on, mutta silloin kun meidän tuota hallia on esitelty, niin kyllä se on ollut vakuuttavan näköistä puhua. Se mitä itseni yllätti, tuo kyllä väärkään, mutta tällä hetkellähän Jatkasaari on nyt sitten jotenkin vahingossa saanut jo kolmannen ratikan, että tuli 7, 8 ja 9 lopputilanteessa tänään päivänä. Tietysti nämä suunnitelmat aina voi muuttua, mutta kun on niin kuin mediastakin havainnut, niin tänne olisi todellakin ratikoita tulossa. Tämä sitten olisi lopputilanne, tämä pitää tämä kuva nyt miettiä siten, että ihan noin korkea ja tuolta puuttuu tuolta liitokkeen kenttä ja puukortteli on vähän erinäköinen, mutta urbaania kantakaupungin laajennusta tässä puhutaan. Kiitoksia. Ei voisiko kysyä? Ihan tuosta Saukonpaateen, kun tulee se Saukon tori, niin minkä tyyppinen siitä torista on tulossa ja mitä sen ympärillä siinä heti on? Onko ne townhouset vai korkeatalot? Tästäkään, koska näistä Saukon torista, tähän tässä on keskuskortteli siinä vieressä ja sitten tähän tulee ne townhouset. Eli tämä on se nykyinen rakennus, joka siellä nyt jo on. Tässä on Saukon tori, townhouset ja keskuskortteli. Keskuskortteli on sen takia tässä, että tässä on niin mieletön tämä ilta-aurinko. Että se on niin kuin sen takia, tämä on vähän semmoinen ilta-aurinkotori, mikä kaupunpaa tulee. Oletko siellä torille jotain myyntipisteitä? No ei suoranaisesti, mutta ainahan tämmöinen tori mahdollistaa torielämän, kaupunkimaisen torielämän. Mikään ei estä sitä välttämättä, mutta ei tule sellaisia niin kuin kaupunkien järjestä välttämättä mitään kohdilla siinä. Tästä townhouse-rakentamisesta lehdistössä on puhuttu, että tuolla Kalasatamassa se on ollut vastattuvassa tämän takia ja ei ilmoista ei ollut. Ja onko nyt pelättävissä, että tuo kaava muuttu siltä osin, että tähän näiden townhouse-rakentamisen sijaan tulisikin pienkerrostaloja? Niin kyllä me ollaan sitä pienkerrostaloja vastaan tuossa kohtaa kovasti, että ainakin tämä ensimmäinen ruotu tässä saadaan townhouseja niiden kuvien, miten ne on nähnyt. Mutta seuraavasta rivistä niin se tulkinta siitä, että se on semmoinen pienkerrostalo, niin varmaan on lähellä oikeata. Mutta Kalasatamassa mun nähdäkseni sillä on vähän toteuttajaa, ei tällaisia teitä. Tarkoitan ensimmäisellä toisella rivillä, että eihän siihen kanavan varten tukkuu. Kanavan varressa on tietysti vain yksi. Joo. Siellä on pienikerroinen ihan kujalle, ja vielä hieman toinen. Tästä kun tarkastin tämän, että mä näen, kun mä katson näin läheltä, niin tuossa on pikkuinen vihreitä pikseleitä tuossa välissä. Joo. Siellä on pieni niin kuin raamissa. Onko se saman korkuksen molemmat rivit? Siellä on edelleen mukana suunnitelmissa uimahalli sekä liikuntatilat, mutta en voi luvata niitä. Eli nyt katsotaan kaupungin investointiohjelmassa, sitä investointia ei ole, vaan on tarkoitus lähteä selvittämään, että löytyisikö siihen joku
toteuttajakumppani, kumppanikaupungin kanssa, mutta se on sitten tavallaan poliittinen päätöksenteko, eli me valmistellaan tällaista esitystä ja tullaan viemään se kiinteistölautakuntaan ja sen jälkeen lähdetään ihan normaalina tontiluovutuskilpailumasta todennäköisesti viemään eteenpäin ja se, löytyykö siihen kumppani, niin sen sitten aika näyttää ja tosiaan ne kustannukset, mutta edelleen niin meidän tavoitetila totta kai on se ja suunnitelmista näin on, mutta en voi luvata, mutta tämmöinen esitys nyt on lähdössä eteenpäin tässä vielä kevään alkukesän aikana. Joo, eli toisin sanoen niin kyseessä on siis uimahalli ja niin tämä ei ole suinkaan ensimmäinen kerta, kun tänne yritetään uimahallia saada. Olen itse muuttanut tähän vuonna 1965 Ruolaiden kadulla ja sen jälkeen asunut tässä muutamassa osoitteessa Rovankin löysin naapurista. Ja lapsetkin on lähtenyt kotoon pois ja lastenlapsia löytyy. Asuin Ruoholahdessa Itämeren kadulla, kun siellä oli semmoinen Alkon varastossa uimahalli, tai Alkon johtajien edustustiloissa. Ja sitä ruvettiin lopettamaan pariin kertaan. Silloin me keräsimme kaksi kertaa adresseja ihmisiltä ja niiden ansiosta sitten kaupunki armollisesti antoi meille jatkoaikaa, eikä sitten sitä hävitettyäkään sitä uimahallia 2 vuotta. Sen jälkeen se lopetettiin ja meille luvattiin, että se noin 2009 luvattiin, vai 2007 jopa, että se tulee teille ihan kohta tänne bunkkeriin. Ja nyt siitä on kulunut jo kohta 10 vuotta tästäkin asiasta. Ja siinä liikuntaviraston väki on koko ajan halunnut tämän uimahallin tänne näin. Ja joku tykkäsi, että sinne tarvitaan enemmän kauppakeskuksia, niin kuin tiedetään, niistä ei kauheasti pulaa tällä hetkellä ole. No sitten niin taas kun huomattiin, että kaupunkihan houkutteli tänne ihmisiä näissä esitteissä, alun perin luki, että tähän tulee uimahalli, siinä ei sanottu, että tänne ehkä tulee uimahalli. Ja oli luvattu vuotta 2016, sekin oli jo paljon pidennetty sitä alkuperäisestä. Niin sitten ajattelin, että ei tässä nyt mikään auta, kun mä oon tuosta asunnon hommannut bunkkerin vierestä juuri siksi, että näin himo uimarina pääsen uimaan siellä. Nyt olen juuri käynyt taas Vuosaaressa kaupungin toisessa laidassa uimassa, kun tähän viereen ei pääse. Joku on ehdottanut, että käykää uimassa meressä, se on pikkusen hankalaa talvisin, eli huomataan sedimenteistäkin johtuen, se voi olla jopa luvatonta. Taikka käykää Yrjönkadulla, mutta siellä himo uimari ei mahdu edes kääntymään toisessa päässä, kun se on niin matala. Se sopii semmoiseen lillutteluun ja ehkä muihin tarkoitukseen, kun varsinaiseen uintiharrastukseen se halli parempi. Muut hallit on täynnä, niin kuin tiedetään, siellä joutuu joskus jonottamaan pukukoppoja. Joten kansalaiset ovat sitä mieltä, että tänne tarvitaan halli. Ja nyt sitten tietysti sanotaan, että ei ole rahaa. Se on niin kuin se Hectorin laulussa, eikä ilmaiseksi edes kaivertaakaan saa. No, koska tällä alueella on Suomen rikkaimmat firmat, niin kuin Ilmarinen ja Varma, parhaiten menevät firmat, niin kuin Supercell ja tuommoinen verkkokauppa, tuossa minä olen kysynyt niiden toimitusjohtajalta, miten te tämmöisen asian tekisitte? Varman toimitusjohtaja Murto lähetti minulle sähköposteja ja kertoi, että tämmöinen hanke voidaan toteuttaa sillä tavalla, kun tehdään esimerkiksi moottoriteitä ja muita suuria hankkeita, esimerkiksi semmoisella elinkaarimallilla tai sitten tämmöisellä private public partnership -periaatteella, mikä tarkoittaa sitä, että joku sijoittaa siihen ja liisaa ne talot kaupungille ja kaupungin ei tarvitse koskaan sijoittaa sitä, ei 100 miljoonaa niin kuin huikeimmat luvut olleet, eikä 70 miljoonaa, mikä on se toinen luku, vaan ei tarvitse sitä uimahallinaisuutta sijoittaa tähän lainkaan. Me tiedämme, että kaupungin on muuten pakko rakentaa siihen se liikuntatilaa joka tapauksessa, koska viereen tulee koulu ja kouluihin tulee 20% enemmän oppilaita kuin mitä on alun perin tiedetty. Ja koulussa on lain mukaan oltava urheilutilat, ei niitä ihmisiä voi lähettää jonkin Vuosaareen urheilemaan sitten, jos semmoinen hetki koittaa. Tämä on kansantaloudellisesti tärkeää, tämä on kansanterveysti tärkeää. Tällä alueella, huomaa, koko Etelä-Helsingistä puuttuu uimahalli, 200 000 ihmistä. Suomessa on paikkakuntia, missä on 5000 ihmistä ja niissä on uimahalleja, ihan komeita uimahalleja. Tämmöinen ei vetele, että sitä ei tehtäisi. Ja rahoitukseenkin on erinäköisiä monia ratkaisuja olemassa. Varmasti asiat järjestyy. Tämän alueen ihmiset maksavat vuodessa 500 miljoonaa euroa veroja. Se on aika paljon, kuulkaa. Ja niin olen sitä mieltä, että se pitäisi saada. Mä olen samaa mieltä kuin nämä 618 muutakin ihmistä on olemassa. Me tarvitsemme uimahallin nyt. Tässä on teille. Olkaa hyvä kaupungille, voitte käyttää. Me tiedän, että virkamiehellä ei ole mitään tätä asiaa vastaan, mutta me
tarvitaan potkua niihin poliitikkoihin, että ne tekevät sitä, mitä heidän pitäisi tehdä. Tosiaan olen Outi Santti, olen ollut ihan kokonaisen kuukauden tämän alueenrakentamisprojektin johtaja. Sitä ennen olen toiminut 4 vuotta tämän projektin parissa kyllä, että tämä on silleen mulle tuttu projekti. Ja tosiaan projektialueeseen kuuluu Salmisaari, Vuokolahti, Jätkäsaari, Telasaranta, Eiranta. Me tuolla kaupungin kansliassa aluerakentamisprojektissa niin vastataan tämän alueen toteutuksen koordinoinnista niin, että kaikki eri hallintokunnat toimii yhtenäisen aikataulujen ja tavoitteiden mukaisesti ja tämä rakentaminen sujuisi edes jossain määrin hallitusti ja oikea-aikaisesti. Tämä on ehkä teille tuttua asiaa, eli Jätkäsaarta on täytetty ja ruopattu paljon ja tällä hetkellä alueelle ei tule enää juurikaan ulkopuolisia louheita, eli tulee tuolta meidän kalliotilasta, jota louhitaan, niin sieltä tulee vielä. Muuten pääosa tehdyistä täytöistä tuli Espoon metrotyömaalta ja siinä oli hyvä yhteistyö Espoon kanssa, molemmat kaupungit voitti ja saatiin edullisesti louhetta ja he taas pääsi niistä louheista eroon. Ja tällä hetkellä nyt kun tuolla vielä Saukonlaiturin ja Melkinlaiturin alueelle otetaan louhetta kasalle, niin se toimii paitsi jatkovarastona Hernesaaren mahdollisille tuleville täytöille myöskin esikuormituspenkereinä, eli saadaan vähän edullisemmin sitten jatkossa ehkä noita rakennuksia tuonne nousuun. Ja tässä näkyy, Teo esittelikin noita kaava-alueita, niin tässä näkyy nämä meidän osa-alueet ja niiden arvioidut rakentamisajat. Tällä hetkellä tosiaan töitä tehdään tuolla Jätkäsaaren kallion Hietasaaren osa-alueella ja sitten Saukonpaiden osa-alueella. Ja ne on nyt arvioitu, että ne kokonaisuudessaan saataisiin valmiiksi tässä 20 mennessä. Ehkä on semmoinen Saukonpaidessa pikkasen aikaisemmin. Sen jälkeen Saukonlaiturin itäinen kaava-alue on myöskin laivavoimainen, mutta siellä ei ole venehotellin lisäksi kuin yksi kortteli ja se on tällä hetkellä tontin luovutuskilpailussa ja sinne toteuttaja saataneen tämän vuoden puolella vielä. Sitten meillä on palvelukorttelit lähdössä jossain vaiheessa ehkä ensi vuonna liikkeelle jonkinasteisella idea- ja konseptikilpailulla. Siinä tavoitellaan tällaisia arjen hyvinvointia tukevia palveluita, koska terveyspalveluthan jätkäsaarelaisille toteutetaan joko Marjassa tai sitten mahdollisesti keskustaan tulevalla terveysasemalla ja Viiskulmalla käytössä. Sitten Saukonlaiturin länsi on tosiaan, siinä on vielä tuo kanavakeskustelu vähän kesken, mutta se on meidän seuraavia toteutuksen kaava-alueita Atlantin kaari itäosan lisäksi, jossa tehdään kumppanuuskaavoitusta ATT:n kanssa. Sitten viimeisenä tosiaan keskuskorttelit ja Melkin laituri. Ja kun on tuo liikuntapuisto, jossa nyt huomaatte, että ei ole mitään paikajäännettä, niin se liittyy kiinteästi sekä satama-alueen toteutukseen, koska sataman pysäköintialueita on siellä. Ja sitten se tulee liittymään myöskin bunkkerissa, jos joku toivottavasti päästään eteenpäin, niin bunkkerin toteutukseen, koska työmaatiloja noin mittavan rakennuksen kunnostamiseen tarvitaan jonkin verran, mutta siitä vaiheittain toteuttamista tullaan myöskin tuon liikuntapuiston osalta etenemään sen kanssa, eli yksi kenttä todennäköisesti nyt aluksi tullaan ainakin toteuttaa. Se on myöskin koululaisille sitten liikuntapaikkana osittain. Hyvän toivon puistosta kylläkin löytyy myöskin kenttiä, että ne ehkä sitten aikaisemmin. Ja sitten satama-alue niin lähtee todennäköisesti etenemään jo ensi vuonna osittain, mutta myöskin satama-alueella niin on erittäin pitkä se aikajänne, ennen kuin ollaan ihan lopullisessa valmiudessa. Tässä näkyy meidän
alueen valmistuvaa asuntokerrosalaa vuosittain. Pahoittelen, että ne lukemat jäänyt, mutta toi huippu tuolla on 100 000 kerrosneliöä. Ja tää on nyt viime vuoden arvio, ja nyt tulee toi saukonlaiturin kaava-alue on pikkasen siirtynyt eteenpäin, niin toi, myöskin toi huippu tulee siirtyä pikkasen eteenpäin. Mutta että tuolla tuo ehkä kuvaa sitä, että nyt tehtävät kaava-alueet on meidän myöskin tiiveiten ja korkeiten rakennetut, eli niistä tulee semmoinen noin 8 000 asukasta tälle alueelle, ja sitten merelle päin mentäessä taas sen rakennuskanta madaltuu. Tässä on meidän, tämä on oikeastaan meidän hyvin keskeisiä työkaluja tämän alueen rakentamisen johtamiseksi. Eli tässä on kartta, jossa on meidän tontin varaukset esitetty ja arvioidut rakentamisen aloitusajankohdat, ja siellä on rakennuttaja, kohteen rakennuttaja myöskin kerrottu. Ja tämän oikeastaan kartan avulla niin tehdään päätöksiä siis siitä, että miten kadut lähtee etenemään, ja tavallaan yhteensovitetaan koko sitä meidän rakentamistoimintaa, kun meillä maanpinta nousee voimakkaasti tuonne Hyvän Toivon puistoon kohden, niin ei pystytä, talo pitää tehdä ennen kuin pakua. Eli sen takia nämä aikataulut on meille tosi tärkeitä. Ja siellä nyt ihan viimeisimpiä muutoksia on esimerkiksi tämä nimenomaan tämä Ruutsilinkon kortteli, jonne saatiin nyt merkata 11, eli marraskuussa todennäköisesti siellä lähtee tapahtumaan. Samassa yhteydessä voidaan todeta, että täällä samaisessa nurkassa on myöskin meidän ensi vuoden isot haasteet, että kun sekä Ruutsilin että toi Helsingin Tauno tai Tornihotelli lähtee liikkeelle, niin joudumme todellakin miettimään, että miten se rakentaminen siinä kohtaa. Ja sitten noi rinkulat, tuossa on noin kaksi tai yksi tontti ja yksi kortteli, jolla meillä ei vielä tällä kaava-alueella ole toteuttajaa. Toi yksittäinen kohde saa todennäköisesti jo ensi kuussa toteuttajan, ja tämä kokonaisuus pyritään ratkaisemaan tämän vuoden loppuun mennessä. Siitä on nyt kilpailullinen ilmoittautumis- ja neuvottelumenettely käynnissä kiinteistövirastojärjestelmässä. Tässä on meidän alueen hallintamuodot, niiltä osin kun tontit on jaettu. Täällä noudatetaan samoin kuin muualla Helsingissä 20-40-40 periaatetta, eli 20% on ARA-vuokratuotantoa tai valtion tukemaa tuotantoa, 40% on välimuotoa ja 40% on kovaa rahaa. Ja tätä suhdetta me myöskin tarkkaillaan, se on myöskin meidän työtä, että tämä pidetään niin kuin tässä näissä rajoissa. Tuossa näkyy noita hallintamuotoja, niitä on myöskin tuo niitä kattoja, jos haluatte niihin paremmin. Tässä on meidän julkisia palveluita, mitä meille toivottavasti saadaan. Nämä on suunnittelussa ja osa on jo rakennettu ja tulossakin. Eli tuolla on toi Saukonpaadessa on käynnissä leikkipuisto tai leikkipaikka Saukko. Sitten pienvenesatamaatinne on jo varusteltu. Sitten tuossa on bunkkerin osalta todettu, että toimistosiipi tullaan purkamaan viimeistään ensi vuoden aikana. Se liittyy tuohon korttelitaloon, joka siihen tulee, missä on lasten päiväkoti ja esi- ja toinen luokka. Ja sen toteuttaminen on investointiohjelmassa nyt ajoitettu vuosille 15 ja 16, ja sen suunnittelu on juuri käynnistymässä. Sitten on peruskoulu bunkerin vieressä, ja se on investointiohjelmassa vuosille 18 ja 19. Ja se suunnittelu käynnistyy ensi vuoden aikana. Sitten meillä on päiväkoteja useampia. Tuolla kahdeksikon kohdalla on Selkämeren päiväkoti. Sen suunnittelu on juuri käynnistynyt, ja se pitäisi lähteä liikkeelle 15 ja valmistua elokuuksi 2016, jos rakentaminen nyt ja suunnittelu etenee. Ja sitten tosiaan Kympissä on tämä ruotsinkielinen päiväkoti Pärlani. Se on lähdössä tänä vuonna liikkeelle. Sitten meillä on muutama tämmöinen vaikeavammaisten palveluasumisryhmä tulossa alueelle. Yksi on jo ihan valmistumassakin juuri. Sitten meillä on vielä toinen tämmöinen korttelitalo tulossa Melkin laiturin alueelle, mutta sen sijainti tulee täsmentyä kaavoituksen
kaavoituksen edetessä. Ja sitten on liikuntapuistumista ja kulmuhinkin. Ja sitten itse asiassa tähän on nyt otettu myöskin näitä Ruoholahden palveluita, joihin vielä tällä hetkellä osittain alueella tukeutuu. Onko teillä katsottu noita väestöennusteita, että ne pitää paikkansa? Että mikä sellaista Arabian rannan tyyppistä tilannetta halutaan vielä ja ties minne? Joo. Siis väestöennusteet on tarkastettu ja tiedetään, että peruskoulun osalta meillä voi tulla pikkasen tiukkaa, mutta että sen takia on niin tosi tärkeää, että se pysyy nyt tuossa investointiohjelmassa ja se, että me lähdetään jo ensi vuonna suunnittelemaan. Ja sitten toi on myös ajateltu, että korttelitalo voi mahdollisesti toimia, että jäätinä mahdollisesti vielä niin kauan, että se on ihan opetusvirasto ja varhaiskasvatusvirasto kyllä seuraa jatkuvasti väestöennustetta, että se on kyllä ihan niin meidän perustyökaluja, että pyritään. Ja nyt jopa itse asiassa lähetettiin rakennuttajille viestiä tässä, että jos he välittäisivät tuleville asukkailleen, kun tietävät, että ovat heti Ruoholahden kouluun yhteydessä, jos tarvitsevat niin peruskoulupaikkaa, että olisivat mahdollisimman heti yhteydessä, niin pystytään arvioimaan, koska väestöennuste on kumminkin väestöennuste, eikä niin kuin täsmällinen tieto siitä, minkälaisia henkilöitä alueelle on muuttanut, mutta on hallinnut. Tässä on meidän kasvurakentamisen tämän vuoden ohjelma. Eli ihan tälle samoille kaava-alueelle nyt edelleen painotetaan. Ja nyt tänä vuonna on pyrkimys, että monet tämän, ainakin tämän Hietasaaren osa-alueen kaduista saataisiin jo ihan valmiiksi, mutta ne tosiaan eteneet katuja ei pystytä viimeistelemään ennen kuin kaikki rakennustelineet on rakennuttajien jäljiltä poistunut, niin se on, nämä menee näin tahdistettuna, mutta niin koko aika siellä edetään. Ja sitten tuossa toi toinen kuva kuvaa sitä Tyynenmeren kadun lisäkaistaa, jonka rakentaminen sitten lähtee vielä kanssa tämän vuoden puolella liikkeelle. Onko toi vuoden Tyynenmeren kadun tänne rekaksi just tuohon Tyynenmeren kadun? Se on nimenomaan tässä nyt tarkoituksena, eli tämä ranta-alue, missä tällä hetkellä menee autoja, niin se tullaan vapauttaa kevyen liikenteen käyttöön. Toki me joudutaan sieltä vielä ottaa sitten tuon tornihotellin rakentamiselle työmaatiloja, mutta ranta-alue siirtyy niitä kevyen liikenteen väyläksi. Ja sitten kun tämä lisäkaista on saatu, niin sen jälkeen myöskin Välimeren kadulta niin sataman raskas liikenne pitäisi ohjautua tätä Tyynenmeren katua pitkin. Mutta niin joku toivoo, että se tapahtuisi näin päin, mutta joku saattaa toivoa toisinpäin, koska niin se haittaa tietenkin Tyynenmeren katua tämä raskas liikenne. Ja miksi se pitää laittaa Helsingin keskustaan? Miksi ei se voi laittaa tuolta sitten menemään suoraan länsiväylään pitkin Puoli-Suomeen sitä kautta? Taikka sitten Vuosaaren kautta koko reka. No se on niitä isoja poliittisia linjoja sitten, mihin... Kantaa. Ja yleiskaavassahan on jotain, mutta kyllä projektin näkökulmasta ja jos kaupungin strategiaohjelma lukee, niin se, että satama, matkustajasatama nimenomaan on keskustassa, niin se on Helsinki-Tallinna kaksoiskaupunki. Eli miten se rekat laittaa kulkemaan tuota tietä? Miksi emme Kruselin siltaa pitkin ja sinne? Ei mekään haluta Ruoholla. Niin kyllä mä sen arvaan. Niin, tästä ei tullut siis joku perustelu. Miksi se on tehty? Mä haluan kuulla sen perustelu. Asukkaita toivotaan autottomuutta ja käyttää ja sitten tämmöiset kauheat liikenteet ja rekkamäärät. Sieltähän tulee. Eli tämä on vähän ristiriidassa. Niin... Satama on kuitenkin meillä osa yleiskaavasta ollut jo, mutta toki liikennemäärät on kasvanut. Se on matkustaja satama, mutta se rekka liikenne. Matkustajalautat ei valitettavasti kulje taloudellisesta syystä, niin pelkästään niin henkilöliikenne. Se on paljon pienempi kuin tässä on tämä Prinsessa Anastasia ja Pietarin laiva. Päätäkuntiin koneen päällä. Matalapaineella Etelä-Kuudessa on aika hirveän nähdä kotiin. Viedään Helsingin satamalle terveisiä.
Mehän pyydettiin tänne sataman edustaja viime palaverin jälkeen ja luvattiin, että tänne tullaan. En puhu itsestäni. No, mutta tuossa oli toi meidän, valitettavasti mä en nyt ole sataman edustaja, mutta voin toki terveisiä viedä ja pitää ne kehottaa satamaa pitämään myöskin asukasilta. Sopii oikein. Joo. Sitten tässä on toi kalliotila, tuossa on louhintatilanne, eli sinisellä näkyvät on louhittua. Ja tämä urakka on nyt käynnissä Skanskan pääurakoitsija, tammikuussa 15 viimeistään pitäisi olla louhintaurakka tehty. Ja sen jälkeen on paikustusurakka, jossa varustellaan nämä louhitut tilat ja käyttöönotto on alkuvuonna 16. Ja noin 900 autopaikkaa ja 9000 väestösuojapaikkaa ja Staran kaupunkitekniikan tukikohta. Louhinta etenee hieman jopa etuajassa. Mä en ole itse asiassa senkään vaan valmistelija, mutta se sataman pysäköinti, sen muistaakseni, tuli yksi uusi pysäköintilaitos sille, ja lisäksi ne on tämmöinen niin kuin rekkabussi ja saapuva henkilöautoliikenne, niin ajaa sinne kannen alle pois sen kaupunkikuvasta. Sitten Teo mainitsikin, tässä nyt on viimeisimmät karttakuvat näistä julkisesta liikenteestä. Tuossa näkyy tuo lopputila, Seiskaratikankin tuloalueelle. 9 ja 6 C ja 8 nyt tällä hetkellä vielä ja sitten tuota seiskalinjaa tarkastellaan, että kiskoille on tilavaraus kyllä tuolla Välimeren kadulla. Jätteen putkikeräyksistä ei ajatellut sanoa sen enempää kuin, että jäteasemalle ollaan järjestämässä avoimia ovia Helsinki-päivänä 12.6. kello 15-18, eli sitten voi tulla tutustumaan semmoisella rajoitteella, että jäteasemalle voidaan ottaa kerrallaan 30 henkeä, eli voi joutua sitten jonottamaan, jos on suuri innostus asiaa, mutta jäteyhtiö yhdessä meidän kanssa järjestää tällaisen tilaisuuden. Ja pitää halutukaan asiakas aina myös tuollainen kierrätysmahdollisuus, jos on ollut kierrättää, koska jos on röörissä, niin kaikki metallit on merkittävä sinne seinään. Joo, niitähän on nyt. Tuohonhan oli tullut nyt, kun tuohon Varman taloonhan tuli se kierrätyshuone. Ja lopputilanteessa, tai nyt kun rakentaminen etenee, niin on tarkoitus, että noin 200 metrin päälle on tällaisia kierrätyshuoneita alueella. Että Saukonpaadissa on se kontti ja tosiaan tuohon Varman kohteeseen nyt oli tulossa. Että valitettavasti se nyt ei ollut ensimmäinen kohde, mikä valmistui, mutta nythän se maaliskuun lopussa valmistui. En osaa sanoa, onko se varustelu jo tehty, mutta siihen se on tulossa. Se on varusteltu, mutta se on hirvittävän siivoton. Joo, kuulin meidän kanssa, että siellä on niin paljon sitä jätettä, että joku kävi sitten. No, tässä piirään sitten jätteiden jättäjienkin vastuuta, että jäteyhtiölle viedään terveiset, että vähän usein pitää käydä katsomassa, mutta toisaalta pitää olla sitten vastuullinen itsekin. Pontti on itse asiassa noin tuossa kohtaa. Eli Saukonpaaden tuossa niin Kasin kääntöpaikan lähettyvillä, mutta siinä sen vanhan Sonkin noppa siinä. Missä on vielä Saukonpaadessa, se oli ennen Agility-rata ja ne. Niin siinä lähettyvillä on semmoinen kierrätyskontti, joka tunnistaa tuosta Rööri-logosta. Niin se on siinä. Se auki. Siinä on koodi. Se aukeaa sillä samalla. Ei pitää olla ovikoodi. Okei. Siinä ei ole mitään ongelmaa, kun on niin paljon isompi ovi kuin ovi auki.
Koodin saa varmaankin siis ihan jäte soittamalla vaikka siihen neuvontanumeroon, mikä... No meillä mikä... oli taloyhtiön seinällä se. Joo. Sitten tosiaan, kuten varmaan tiedätte, niin meillä on täällä tämä rakentamisen logistiikka ja Ahma-insinöörit operoi. He istuvat tämän rakennuksen tuolla nurkassa alakerrassa ja he ylläpitää meidän alueellista logistista suunnitelmaa ja tarkastaa jokaisen rakennuttajan ja työmaan niitä logistiset suunnitelmat ja että ne pelittää yhteen ja sen lisäksi he kiertää ihan päivittäin näitä työmaita ja valvoo muun muassa luvatonta tavaroiden varastointia ja niistä lähtee välittömästi rakennuttajille kyllä kehotteet, jos huomataan, niin aluevuokrauksen pitää olla kunnossa. Ja tiedän, että on käyty keskustelua siitä, kun meidän kaikki katualueet tosiaan valitettavasti ei ole ollut heti muutettaessa kulkukelpoisessa kunnossa ja on osia portaista jopa jouduttu pitämään tästä syystä suljettuna, niin Ahma-insinöörien on, että mitä on tehtävissä, jos on niin kuin oma kulkuyhteys sellainen, että se ei toimi, mutta tämän kaiken perusta on siis turvallisuus, eli turvallisuudesta ei voida tinkiä, työmaan alueelle ei voida kohdata missään kulkemista. Ja sitten kun tämä alue on näin laaja, niin valitettavasti kaikkea ei pystytä aitaamaan, että se olisi sitten ihan kohtuuton resurssikysymys. Että sen takia luotetaan, että näihin meidän karttoihin ja kyltteihin suhtaudutte riittävällä vakavuudella, että se on teidän omasta turvallisuudesta kumminkin kyse. Ja aina pyritään löytämään kuitenkin se kaikkia osapuolia tyydyttävä paras ratkaisu. Sitten tässä on lopetus. Meillä on aina Jätkäsaaressa käytetty sloganeita, niin kuin noissa aidoissakin näkyy. Jätkä duunaa taloja kaikille helsinkiläisille, että saataisiin 18 000 asukasta tänne jossain vaiheessa. Kiitos. Tosiaan se on 15 vuoden alussa pitäisi olla se urakka valmis ja voin sanoa, että se etenee vähän etuajassa, mutta että urakka-aika on vuoden 15 alkuun. Just semmosia pieniä kiinteistöjä. Ainakin minäkin olen saanut niitä viestejä, olen HKR:lle rakennuttajalle. Eteenpäin. Saanko sitten Skanska-infralta jonkun tänne vastaamaan, koska meilläkin on tullut sellaiset vauriot, että joudutaan muuttamaan pois remontin alta. Että mistä saa sijaisasuntoja ja muita. Koska sähköpostitse ja muuten ei välitä vastata ollenkaan. Kyllä ne rikkoa osaa, ei ne mitään niin haluaa tehdä asian eteen. Mä voin viedä rakennuttajan edustajalle. Voisitko ihan virallisesti kertoa niin kuin kaikkein kuulee. Joo, meillähän edellisessä asukasillassa oli Skanskan edustaja paikalla täällä. Että, no mä voin olla varmaan tällä hetkellä, että voisi enemmän tullut tämä. Enemmän kuitenkin. Pitää tiedä terveisiä. Kyllä siellä anturit pitäisi olla kumminkin. Joo, mä voisin laittaa nimen. Tai sitten oli kun valitettu, että kun Vaskojolle on vauriot syntynyt, niin sitten ne jälkikäteen vaan. Mutta niitä ei saa lukemia, ei saa tietää, eikä voi mennä katsoa, että onko se kiinnitetty asiallisesti. Me ei tiedetä, onko niillä lukemilla mitään, niin onko käytännön merkitystä. Kiertetään eteenpäin sekä pysäköintiyhtiölle että sairaanpysäköintiolle, joka on vastuullinen samoin rakennuksella. Viedään terveys eteenpäin. Onko sitten siellä? Seuraavalla sivulla. Nimi ja päivämäärä. Aimo on laittanut tänne. Jaha. Mä luin se. No, mun pitää selvittää se nyt, että mikä sen sitten se tekninen toteutus. Ainakin nämä
ratkaisu. Joo, ja se on, mä korostan, että se on väliaikainen ratkaisu, että se sitten kun siinä korttelissa valmistuu se kierrätyshuone, niin sitten se kontit tavallaan poistuu ja sitten ne on sen koodin takana, joka on niinku siinä lätkässä. Valitettavasti mä oon samaa mieltä, että rekat vois mennä, jos ne menee, niin sieltä mistä ne menee. Oliks vielä kysymyksiä? Ajattelin rekat ajaa. Kun haluan perin lähtöpäivä sieltä, se on reilu peli jatkaa. Se on yksi semmoinen meijä, että vaan se pitää heille. Sammivuorta ja todennäköisesti, kaiken todennäköisen mukaan syksyä tapataan. Sen voisin vielä sanoa, että meillä on siis puistoissa, kun täälläkin nyt kysyttiin, että koskaan vihreätä pintaa, niin 23.4. on puistoista täällä asukasilta. Se olikin jo Ruoholahden Sanomissa siitä ilmoitus ja tämä meidän näyttelykin uudistuu, eli tulee puistoista enemmän tietoa ja silloin on rakennusviraston asiantuntijat täällä vastaamassa teidän puistoaiheisiin kysymyksiin. Mä tulin vähän myöhässä, mutta kerroitko jo jotain, että on hyvä toivon puisto valmiin aikataulun? No en kertonut nimenomaan, kun se tulee sitten tavallaan rakennusvirasto, mutta voin sanoa, että siis tämä ja ensi vuosi menee vielä maanrakennustöissä ja nimenomaan se, että sitä tarvitaan myös näiden talojen rakennustyömaaksi ja liikenteen järjestämiseksi, mutta että todennäköisesti sitten vuonna 16 päästään toteuttamaan vihreätä pintaa, mutta tämä on nyt alustava arvio. Mutta tosiaan puistoista on 23.4. ilta täällä, niin siellä sitten vastataan tarkemmin vielä. Puisto tulee rakentumaan noin 8 osa-alueessa, että ei suinkaan kerralla. Ja pohjoisesta aloitetaan? Pohjoisesta aloitetaan, tai ei välttämättä ihan pohjoisesta, mutta siis se pohjoisosa tullaan tekemään 8 osassa. Eteläosa on sitten vielä ihan eri asia. Onko se kuitenkin tiedossa, mikä se koodi on? Yksi, että on ollut yksi. Kiitos. Tämän jälkeen.